Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaisesti ehdottoma oikeat mielipiteet. Let's listen to this. Kun kattelee vihreitä ja kokoomuksen taistelua pormestaripuolueen tittelistä Helsingissä, niin ainakin mun sisäinen paholaisen asiaajaja heräilee välittömästi. Espoon kannalta olisi suoraan sanottuna parempi, jos vihreät Anni Sinnemäen luotsaamina siirtyisi Helsingin johtoon toteuttaa lapsettomille hyvätuloisille aikuisille suunnattua pyöräilyunelmaansa. Pääväylien boulevardisointi olisi suoraan sanottuna lottovoitto Espoolle, ottaen huomioon, että iso osa pääkaupunkiseudun asukkaista edelleen tarvitsee autoa selvitäkseen jokapäiväisistä askareista. Pohjimmiltaan kyse on pääkaupunkiseudun kuntien välisestä kilpailusta, niistä parhaista asukkaista, jotka tuottaa pienimmät kustannukset ja maksaa korkeimmat verot. Helsingissä esimerkiksi vastustettiin yksityisellä rahalla rakennettavaa tornihotellia vedoten kaupungin siluettiin, mutta veronmaksajien rahoilla rakennetaan kuitenkin uudet kruunusillat, joten pylonit kohua korkeammalle kuin se alkuperäinen tornihotelli. Terveisiä sinne stadilaisille päättäjille vaan, että Helsingin siluetti on käsitteenä yhtä absurdi kuin hollantilainen vuoristomaisema. Kruunusiltoja kaavoitettaessa muuten huolestuttiin pääkaupunkiseudulla niin harvinaisista lokeista, joille esitettiin rakennettavaksi uusia pesimäluotoja kruunusillan viereen jäävien luotojen tilalle. Hintakkaan ei ollut kuin vajaa 1 000 000 euroa per lokkiluoto. Money well spent. Kaupunkilaisten lähelle tuotavia palveluita suitsuttavassa Helsingissä torpattiin taannoin Alppilla hamuileva Bauhaus. Ilmeisesti helsinkiläiset poliitikot ei halua tuoda palveluita kuin niiden ihmisten lähelle, jotka elää verorahoilla tuettujen kulttuurikeskusten ja pittoreskien kahviloiden tuottamilla palveluilla. Ja malliesimerkki stadilaisesta nimbylystä oli se absurdi pelleily uuden yleiskaavan kanssa, kun keskuspuistosta ei ole saanut lohkaista 4 metriäkään kaupungin rakentamiseen. Helsingin Östersundomissa taas painitaan pyiden, kehräjien ja ruisrääkkien kanssa, joiden läsnäolo uhkaa siirtää noin 10 000 ihmisen asunnot johonkin kauempana sijaitsevan metsään uuden itäisen metrolinjan varrelta. Tästä teatterista ei ole tulossa kuin 200 000 euroa takkiin Helsingin kaupungille. Enkä mä nyt sano tätä millään pahalla. Tietysti helsinkiläiset saa rakentaa kaupungista just itselleen sopiva, eikä siihen ole meillä muilla mitään nokan koputtamista. Me Espoossa vaikka voidaan sitten rakentaa oman kilpaileva utopia ja toivoa, että meidän vaihtoehto vetuaa pääkaupunkiseudun nykyisiin ja uusiin asukkaisiin. Ikävä kyllä viime vuosien meininki ei Espoossakaan ole varsinaisesti antanut syytä jatkuviin riemunkiljauksiin. Sitä toivoisi, että Espoossa oltais viisaampia, mutta ikävä kyllä meininki vaikuttaa meilläkin aika oululaisella. Ihan esimerkin vuoksi, Oulussa ei olisi rakennettu mitään uutta enää vuosikausi, jos olisi paikallisesta änkyröistä kiinni. Puolet keskusta vanhasta puu-Oulusta piti tuho polttaa pienissä osissa, että tilalle saatiin korkeampia liikekiinteistöjä ja asuinkerrostaloja. Jos kehitysvastaiset änkyrät olisi saaneet tahtonsa läpi, niin Oulussa asuttaisiin vieläkin tsaariaikaisissa puutaloissa, kämpät lämpiäisi kakluunilla ja auringon laskettua pissattaisiin yöastiaan. Onnekkaimmat viljelis maata muhoksella ja huono-onnisemmat polttaisi jossain joen yläjuoksulla tervaa vientiin tai vuolis kairassa kultaa henkensä pitimeksi. Meissä oululaisissa on tietysti se viehättävä piirre, että meistä ei kukaan keskenään samaa mieltä yhtään mistään. Jos kootaan yhteen 3 oululaista ja kysytään, että onko vesi märkää, niin vartin päästä kilpailevia vastauksia ainakin 5, ja joku on ehtinyt jo haukkua muut mulukuksi Kalevan nettifoorumilla. Jokainen toki tablaa tyylillään, mutta olisi mukavaa nähdä Espoon kehittyvän pikkusen vähemmillä kasvukivuilla. Mutta. Espoo kyllä otti ensimmäiset askeleensa oikealla tiellä antaessaan pitkän väännön päätteeksi luvan Keilaniemeen rakennettaville tornitaloille. Tätäkin asiaa vatkattiin valtuustossa vuosikausia ja tornitaloja jarrutettiin milloin milläkin verukkeella. Viivytystaistelua ryyditettiin muun muassa väittämällä päätöstä hätiköidyksi ja jankuttamalla siitä, kuinka asiasta ei tiedetä tarpeeksi. Tämä emme tiedä tarpeeksi tuntuukin olevan se nykyajan politiikan turvasana, jota huuetaan veet silmissä silloin, kun realismi ruoskii aatteen pakaroille vähän liian lujaa. Tätä samaa mantraa hokee rokotekriitikot, geenimuuntelu ja ydinvoiman vastustajat sekä tietysti kaikki, joiden mielestä kehä 3 sisällä pitää jatkossakin viljellä perunaa. Jos tässä maailmassa aina jäätäisi ottaa 100% varmuutta kaikesta, niin ihmiskunta kikkus vieläkin puissa Afrikan mantereella.
Espoon Finno-alueella niitä puita tietysti olisikin, kun uutta kaupunginosaa on suunniteltu jo vuodesta 2012. Finnoseen esimerkiksi suunniteltiin rakennettavaksi tekosaarta, mutta kun just siinä kohtaa on vesilintujen pesimäluoto ja jollekin kuoriaiselle mahdollisesti sopiva elinympäristö, niin eihän kaupunkia nyt just siihen voi rakentaa. No loppujen lopuksi kaupunkisuunnittelulautakunta palautti viime vuoden lopulla Finnon asemakaavan virkamiehistölle ja projekti palaa näin ollen lähtöruutuun. Espoon Otaniemessä taas ollaan täydennysrakentamassa, mutta sen rakennuttaminen törmäsi jotain vuosia sitten liito-orava ongelmaa. Sama koskee myös Finnota ja lukemattomia muita paikkoja niin Espoossa kuin muuallakin Suomen maassa. Sehän on selvää, että uhanalaisia lajeja ja luonnon monimuotoisuutta on suojeltava, mutta voitaisiko se tehdä jossain muualla kuin kasvukeskuksessa? Biodiversiteetti kärsii väkisinkin rakentamisesta, joten pitäisi aina miettiä, mikä on se vaihtoehto, jos vaikka olemattoman koppakuoriaisen takia kokonainen kaupungin osa rakennetaan jonnekin aivan muualle. Jokaisesta jutusta voi myös vaivatta lukia, että ongelma on joko poliitikkojen päätön idealismi, byrokraattien neuroottinen tarve tehdä itsestään tarpeellisia tai näiden kahden epäpyhä allianssi. Tosiasia kuitenkin on se, että kasvukeskusten laajentumisen on tapahuttava ylöspäin, tiiviimmäksi ja maltillisesti ulospäinkin. Kun tarkoitus on tiivistää kaupunkirakennetta merkittävästi, niin ei me yksinkertaisesti koskaan tulla pääsee siihen tilanteeseen, jossa pääkaupunkiseudusta ei näy merelle kuin männynlatvoja tai kehäteiden sisällä eletään maata viljelemällä tai metsiä ei hakata laajentumisen tieltä. Ei ainakaan siinä tapauksessa, että tänne muuttaa vuoteen 2050 mennessä reilu 500 000 uutta asukasta, kuten on ennustettu. Kun Helsingissä rakennetaan sisääntuloväyliä, bulevardeilla umpeen ja selkeästi yritetään estää yksityisautoilijoiden läpikulku, liikenne tai pääsy keskustaan 8 € tunnilta maksaviin pysäköintilaitoksiin, niin Espoossa kannattaisi huolehtia ehdottomasti niin yksityisautoilun, julkisen liikenteen kuin kevyen liikenteenkin edellytyksistä. Muutenkin, niin kauan kuin liikenneinfrahallinnon julkishallinto, on sen mahdollistettava kaikkien liikennemuotojen edellytykset toimia, eikä pelkästään heidän, jotka toteuttaa unelmansa autottomasta kaupungista. Kun stadissa rakennetaan mieluummin Jätkäsaaren 6-kerroksista kasariunelmaa 3-kaistaisen pullonkaulan taakse tai vaihtoehtoisesti varjellaan kehäteiden sisällä olevia peltoja rakentamalla asuntoja Malmille mahdollisimman kauas keskustasta ja joukkoliikennevälineestä, niin Espoolla on kyllä 1 000 000 000 € paikka nostaa vetovoimansa rakentamalla mahdollisimman korkealle ja nykyisen liikenneinfran lähelle. Esimerkiksi Tapiola ja Leppävaara-alueesta voisi helposti kaavoittaa uusia urbaaneja keskuksia, joissa on jo valmiina joukkoliikenneinfra ja muut kulkuyhteydet. Jos katsotaan ilmakuvasta, niin molemmat edellä mainitut kaupunginosat lähialueineen on aivan liian harvaa rakennettua. Esimerkiksi Tapiola ja Teekkarikylän välisten alueiden järkevä kaavoittaminen toisi tuhansia ihmisiä suoraan valmiin infra äärelle ja mahdollistaisi uuden kaupunkikeskuksen kehittymisen. Leppävaaraa taas tarkasteltaessa ensimmäisenä pistää silmään, että Perkkaan puolta hallitsee metsät ja joutomaa. Siinä missä Sellon kauppakeskuksesta länteen lähin pelto sijaitsee noin 300 metrin päässä. Miettikääpä sitä. On aivan älyvappata kaavoittaa korpimaita alle metsätalousmännyn korkuiseksi kerrostalon lähiöiksi tai geneerisiksi omakotireplikaattoreiden helvetiksi, kun rakennusmääräyksiä purkamalla ja rohkealla kaavoituksella saatais rakennettua tehokasta kaupunkia niin, että se palvelee kaikkia paljon paremmin. Samalla ajettaisiin niitä tärkeitä luontoarvojakin, kun metsäluonto ei tarvitsisi pirstaloja lähijätte alle, vaan urbaani rakentaminen keskittyisi entistä tiukempaan nippuun. Uusille kerrostaloille pitäisi ennemminkin asettaa minimivaatimus kerrosten lukumäärälle kuin maksimirajoite. Esimerkiksi alle 0,5 km päähän metro- ja juna-asemista rakennettavilla kerrostaloilla tulisi olla vaatimus vähintään 20 kerroksesta tai enemmästä, eikä ainakaan rajoitteita rakennuksen korkeudelle. Jo olemassa oleville kerrostaloille pitäisi myöntää lupia lisäkerrosten rakentamiseen mahdollisimman kevyin menettelyyn. Samalla kaikessa rakentamisessa parkkipaikkavaatimusta pitäisi vähintäänkin höllentää tai mielellään poistaa kokonaan. Sama koskee subjektiivisiin esteettisiin arvoihin perustuvia määräyksiä. Markkinat kyllä kertoo meille byrokraatteja paljon luotettavammin tarvittavien autopaikkojen määrää,
ulkoseinien väriin, katon kallistukset, terassin koo ja muut vastaavat rakennuksen ominaisuudet. Eritoten pientalorakentajille Espoon houkuttelevuutta voisi lisätä luopumalla näistä virkamiehistä subjektiiviseen harkintaan perustuvista virkamiestyrannian työkaluista, jotka suomalaisessa sielunmaisemassa hallintoalamainen kuvittelee jostain syystä täydelliseksi välttämättömyydeksi. Kerrosten lukumäärää, korkeusasemia, rasitealueita ja esimerkiksi maailman porakaivojen paikkoja varmasti voidaan säännellä rakennusvalvonnan toimesta, mutta mahdollisimman monesta asiasta vallan pitäisi olla tontinomistajalla ja talonrakentajalla. Tulevina vuosina Espoosta ei missään tapauksessa saa kuulua uutisia, joiden mukaan Espoossa rakennusluvan saaminen on poikkeuksellisen aikaa vievä ja rakentamiseen liittyvä byrokratia mielivaltaista ja ailahtelevaa. Tämä on avainasemassa, jotta me voitetaan tämä pääkaupunkiseudulla käytävä kilpailu hyvistä veronmaksajista ja järkevästi rakennetusta infrasta. Siksi kannattaakin äänestää viisaasti. Espoossa se tarkoittaa tietysti meikäläistä numerolla 88. Jos jaksoit katsella tänne asti, niin oletettavasti resonoi jollain tavalla hyvässä tai pahassa. Jos näin kävi, niin paina peukkua ylös tai alas. Muista jakaa sosiaalisessa mediassa. Muista ehdottomasti tilata tää YouTube-kanava ja tuu vaikka jatkaa juttelua Facebookissa. Ei muuta kuin ensi kertaa. Se on moro. Listen to this. Oh man, what a hit.